Jumalan armoa ja rauhaa. Oli niin riemullista tulla naapurissa käymään kylässä, kun katselin ilmoitustanne, niin siinä oli, että juhlat alkaa kello 10 rukouskokouksella. Ja niin mekin sitten vaimoni kanssa tulimme ja saimme jo nauttia sitten yhteisestä ilmapiiristä ja hengestä ennen varsinaista kokoustamme. Sydämelläni minulla on Herran sana, jota olen prosessoinut sitten saarnaksi teille. Tämä ikääntyminen on mielenkiintoista ihmisellä, julistajallakin, kun huomaa, kuinka paljon Raamatusta menee tärkeitä asioita ohitse, että niitä ei huomaa. Ja sitten kun meillä Raamatun lukijoilla on sellainen, minä uskoisin, että aika yleinen taipumus, että me valikoimme lukemistamme. Ja usein mielenkiinto on niissä asioissa, mitkä koemme, että ne sillä kertaa siunaavat meitä eniten. Mutta sitten jäljestäpäin huomaa, että hyvä ihme, että kyllähän nämä Raamatun kohdat puhuu paljon enemmänkin kuin mitä olen ajatellut aikaisemmin. Tätäkin kohtaa, jota teidän kanssanne tässä käydään läpi, niin on tietysti kosketellut puheessa, mutta koskaan en ole aiheena siitä puhunut. Ja siinä mielessäkin on mielenkiintoista. Uskon itse, että Jumala tarkoittaa tämän sanan teille. Ja kun Jumala käyttää paljon sinä-muotoa, niin minäkin viljelen tässä puheessani sinä-muotoa. Koitan tuoda hyvin konkreettisesti tämän asian sinun sydämellesi ja tiedämme, että kun saarnaaja valmistaa tekstiänsä, niin hän prosessoi itse sitä, mitä Jumala on saanut puhua henkilökohtaisesti ja siitä sitten muodostuu saarna toisille, että aina kun sanon sinä, niin siinä olen myöskin mukana minä. Aihe, mikä minulla on, on täynnä Jumalan armoa ja rakkautta. Se on ensimmäinen käsky. Minä olen Herra, sinun Jumalasi. Älä pidä muita jumalia. Ajatelkaa, tämän sanan on sanonut hän, joka on kaiken sen, mitä me tunnemme. Tekijä, luoja. Ja kaiken sen valtavan maailman, jota emme tunne ja josta ei signaalit ole vielä tuoneet viestejä takaisin, mitä siellä on. Hän on kaiken senkin luonut ja on isä kaikelle olevaiselle. Vuosikymmeniä sitten, itse asiassa 60-luvun alussa, meidän kotonamme piti kokouksia kaksi Herran palvelijaa. Toinen heistä oli jo enemmän kokenut Herran työssä. Hänen nimensä oli Juhani Kuosmanen. Ja toinen, joka oli aloittamassa silloin julistustyötä, tuore metsäteknikko, hän oli Osmo Haavisto. Ja heidän elämässään sitten on paljon asioita tapahtunut. Mutta nuorena poikana siinä ollessani ja heitä katsellessani ihailin heitä ja heidän julistustansa. Ja noissa kokouksissa paljon viljeltiin myöskin rukousta. Ja kun pienenä poikana silloin 8-9-vuotiaana olin mukana noissa, niin kun saarna pidettiin, niin sen jälkeen käytiin rukouksen ja rukoiltiin monta tuntia. Ja muistan eräänkin kokouksen, jossa eräs sisar koki valtavaa Jumalan voitelua. Ja hän hyvin voimakkaalla äänellään rukoili uusilla kielillä ja lähti henkilökohtaisesti siunaamaan sitten sitä rukousväkeä. Ja kun hän tuli lähemmäksi, niin minä aloin siinä näin kuin pelkäämään, että mitä tapahtuu, kun hän tulee minun kohdalleni.
Ja kun hän tulee sinne ja rukoilee toinen toisensa puolesta, niin kun hän tulee minun kohdalle, niin hän hyppääkin minun yli ja jatkaa sitten siitä eteenpäin. Ja minä siinä tajusin, että oi hyvä Jumala, kuinka sinä huomioit ihmisen. Minut semmoisen pienen aran pojan, niin hän näki, joka oli väkevän pelastuskokemuksen kokenut uskomattoman kodin lapsena ja sitten tuli äiti ja isäkin vähän ennen kuolemansa uskoon ja kaksi veljeäni, niin hän huomioi minut siinä tilanteessa. Ja mä uskon, että minä sain paljon suuremman siunauksen ehkä kuin monet, joiden puolesta hän rukoili siinä, kun mä koin, että Jumala näin henkilökohtaisesti käsittelee pienen lapsen sielun maailmaa. Minä olen Herra sinun Jumalasi. Ajattele tätä sanaa. Minä olen Herra. Sitä hänen tekijän oikeutta kaikkeen maailman kaikkeuteen. Joka puhuu vuorille, myrskylle, vuorten notkelmille ja ne kuuntelevat ja tottelevat. Tämä suuri Jumala tämän kaiken isänä kokee omistajuuden sinuun. Minä olen Herra sinun Jumalasi. Ihmisillä on ollut aina suuri tarve omistaa Jumala. Ja kun he eivät ole tunteneet taivaan isää Herranaan ja vapahtajanaan, niin he ovat tehneet sitten puusta jonkun Jumalan ja sitä sitten alkaneet palvomaan. Ajatelkaa, tämän kaiken luoja on sinun henkilökohtainen Jumalasi. Hän ei ole sellainen puusepan tekemä soppakauha, joka ripustetaan puuhun varrestaan. Ei, vaan hän on elävä persoona. Itse rakkaus, joka pitää tämän kaiken tunnetun ja tuntemattoman maailman kaikkeuden toiminnassaan sanallaan. Meri ja vuori, myrskyt tottelevat häntä. Ja hän sanoo, ajatelkaa mitä hän sanoo lapsilleen, jotka ovat uudesti syntyneet hänen omiansa. Jos sillä olisi sinapin siemen tätä uskoa, mitä on minun sanassani, sinä sanoisit tälle vuorelle heittäydy mereen ja se tottelisi sinua. Ajatelkaa millainen Jumala. Ja hän tarjoaa tätä jumaluutta ja omaa persoonansa sinulle ja minulle uudestaan ja uudestaan. Ja haluaa täyttää meidät itsellään. Hän haluaa, että julistettu Jumalan sana saa olla uskon sana, jossa Kristus tulee sinun suuhusi ja sydämeesi. Hän kyllä kulkee meidän rinnallamme. Hän tahtoo kulkea meidän edellämme, valmistaa meille tietä, tasoittaa sitä elämän polkua meidän kulkea. Joskus hän voi joutua kulkemaan meidän perässämme, etsien meitä, missä me mennään. Jo ensimmäistä ihmisparia, niin hän huutaa miehestä, että mies, missä sinä olet? Kyllä me aika usein ja herkästi hukkaan joudumme. Mutta ajatelkaa, meillä on sellainen Jumala, joka etsii ja löytää. Häneltä ei voida piiloutua mihinkään. Herra tahtoo sinun kokevan, kuinka rakas sinä olet hänelle. Kuinka valmis hän oli sinun edestäsi riisumaan kaiken kirkkautensa ja jumalisuutensa, valtaistuimensa ja ottamaan orjan muodon tulemalla ihmiseksi, ihmisen kaltaiseksi, etsimään sinua.
löytääkseen sinut. Kiitos Jumalalle. Hän on löytänyt. Voi miten valtava asia on. Meidän jokaisen kohdalla ja miten yllättävä asia oli, kun Jumala tuli elämään. Vallankumouksellinen asia. Ja me käsittelemme elämäämme, elämä ennen uskoontuloa ja uskoontulon jälkeen. Se oli sellainen virstanpylväs, joka vertaista ei ole maailmassa. Eikä kenenkään elämässä, joka on Jeesuksen kohdannut pelastajana ja saanut syntinsä anteeksi. Se on kokemus, jota ei voi rinnastaa mihinkään maalliseen kokemukseen. Niin paljon ja hyviä kuin ne ovatkin. Ja toivottavasti niitä on sinun kohdallasikin hyvin paljon. Jumalahan on rakkaus. Hän on aloittanut sinussa hyvän työn, jonka hän haluaa viedä täydelliseen päätökseen. Hän kasvattaa meitä, kun isä kasvattaa poikansa. Ja ajattele sen tähden, että hän on ottanut sinut huostaansa. Minä Herra, sinun Jumalasi. Hän sanoo, minä täytän kaikki sinun tarpeesi. Kaikki. Sinun ei tarvitse lähteä hakemaan ja etsimään muita jumalia. Eikä niitä ole. Ne ovat epäjumalia, valhejumalia, jotka tuovat ihmisten elämän. Minä olen Herra, sinun Jumalasi. Minä täytän kaikki sinun tarpeesi. Ei se tarkoita sitä, että kaikki meidän pyyntömme, mitä meidän sielun maailmassamme löytyy, ja haluamme, että hän on ikään kuin kahviautomaatti, että kun siitä painetaan, niin alkaa kippoon lirisemään kahvia. Ei, hän kasvattaa kuin isä kasvattaa poikiansa. Hän tuli vapahtajaksi, mutta vielä enemmän. Hän tuli Herraksi sinulle ja sinun elämäsi. Hän haluaa olla meidän Herramme, joka perustuu siihen, että me tunnemme hänen ylösnousemusvoimansa, joka muutti meidän elämän ja jolla on aina tarjottavana meille uutta, parempaa, entistäkin enemmän. Meidän pyyntömme ovat loputtomat. Jumala haluaa kaikin tavoin vetää meitä itseensä, koska hän rakastaa meitä. Niin kuin sanoin, hän haluaa kulkea meidän rinnallamme, meidän edellämme, meidän perässämme. Jos sellainen tilanne tulee, että me haluamme johtaa tietämme, hän haluaa löytää meidät uudestaan. Hän haluaa tulla vieläkin lähemmäksi. Hän haluaa olla sinun suussasi ja sydämessäsi. Hän on tehnyt sinusta Pyhän Hengen temppelin ja hän haluaa asua siinä. Hän haluaa tulla suureksi sinun elämässä. Herraksesi. Herraksesi. Hän, joka on alku ja loppu. Aina ollut iankaikkisesta iankaikkisuuteen asti. Kiitetty olkoon Jumala nimi. Hän tuntee sinut. Meidän ei tarvitse esitellä itsemme Jumalalle siinä mielessä, että muistatko sinä vielä minua? Minä olen tämän niminen ja silloin tavattiin siellä 10 vuotta sitten. 20 vuotta sitten. Hei, hän on meidän ajatustemme ja aivoituksemme lukija. Hän tuntee meidän tarpeemme ennen kuin ehdimme tuoda niitä hänelle. Miten turvallista
Jeesus sanoi, rauhan minä annan teille. Minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna sitä niin kuin maailma antaa, älkää peljätkö. Älkää olko murheellisia. Me olemme Jumalan rakastavien katseiden kohteena. Ja ajattele maailman kaikkeuden ensimmäisestä ihmisparista, jota hän sai jo etsiä sieltä pusikosta, joka pakeni häntä jo silloin. Ja tänä päivänä yli 8 miljardin ihmisen kohdalla hän on sinun jokaisen Jumala, joka haluaa henkilökohtaisesti kohdata jokaisen ja saada hänet omistukseensa. Ei ole ainoatakaan välinputoajaa, ei ainoatakaan. Meillä on tällainen suuri Jumala. Kiitetty olkoon hänen nimensä. Hän haluaa vetää meitä monella tavalla itsensä puoleen uskovaisinakin. Usein me ihmettelemme, että on näin tärkeitä asioita minun elämässäni ja Raamattukin lupaa niitä minulle. Herra, miksi en ole kokenut sitä niin kuin minä olen odottanut ja pyytänyt sinulta? Minä olen ilmeisesti niin hidasuskoinen, että minä saan pyytää asioita aika kauan ennen kuin Jumala vastaa. Kun lapsena tulin uskoon, niin aloin pian odottamaan, että Jumala täytä pyhällä hengellä. Minä sain 20 vuotta odottaa ennen kuin tuo valtava hetki tuli, että minä sain kokea pyhällä hengellä täyttymisen. Ihmettelin, että miksi aina olin esillä, kun oli mahdollisuus olla, että Jumala täyttäisi pyhällä hengellä. On asioita, joita olen 15-vuotiaasta pojasta asti rukoillut. Kaikki ei ole toteutuneet. '95 oli suurena uutisena Suomen televisio ykkösessä oli tunnin ohjelma siitä, kun Noan arkki löytyi. Tilasin tuon televisiodokumentin Heinolaan, olimme silloin siellä seurakuntatyössä ja näytimme sen suurelle yleisölle. Siitä asia oli rukoillut Jumalalle, että oi Jumala, anna minulle se mahdollisuus, että minä voisin jonakin päivänä istua tuolla arkin laidalla, liputella varpaitani ja elää siinä Noan aikaa. Kohdata sinun suuret työsi siinä ja nähdä se. Ja se jäi sellaisena rukousaiheena minun mieleeni, että se ei ole vapauttanut minua. Nyt kevättalvella pidimme Tenneseessä, olemme vaimoni kanssa olleet, kun eläkkeelle jäätiin, niin 1,5 vuoden viisumeilla kotikirkon työssä vastanneet sen evankeliumistoiminnasta, seurakuntaelämästä 1,5 vuotta vuosittain Floridassa. Olimme siellä, pidin Raamattotunnin PowerPointina, jossa oli kuvat ja niin edelleen. Ja sitten olimme Tenneseessä, sen jälkeen olin siellä kokouksessa mukana, niin siellä tulee henkilö ja ojentaa kättä ja sanoo, että teidän pitää päästä käymään vaimonne kanssa näkemässä se Noan arkki ja antaa dollareita käteen niin paljon, että siinä on matkarahat Turkkiin nähdä Noan arkki. 96-7 vuodesta alkaen Jumala antoi rukoilla viime kevääseen asti. Ja sitten vastasi. Ja poika lähtee mukaan. Hänen kanssaan menemme
syyskuussa. Olemme nyt ensi viikon alussa sovimme asioita, jotka sitten merkitsee, minkälaisilla kyydeillä me menemme. Menemme katsomaan Noan arkkia. Miksi Jumala tekee näin? Yksinkertaisesti sen tähden, kun hän synnyttää sinun sydämeesi jonkun näyn jostakin asiasta. Ja silloin, kun se tulee Jumalalta, niin se asia ei jätä sinua rauhaan, vaan se seuraa päivittäin sinua. Jumala on antanut sen syötiksi, että sinä etsisit häntä. Olisit hänen kasvojensa edessä. Rukoilisit. Ottaisit aikaa häntä varten kaikesta muusta elämässä niin tärkeistä asioista. Sen tähden Jumala sijoittaa etukäteen tiettyjä asioita, jotka meidän sydämessämme ajaa meitä Jumalan kasvien eteen. Hän haluaa hellittämättömästi sitä, että sinä otat aikaa kaikesta muusta ollaksesi hänen kanssaan kahden. Minä olen Herra, sinun Jumalasi. Kun ajattelee sen tien, jonka hän Jeesuksessa, Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, jonka hän Jeesuksen kanssa teki maailmaan löytääkseen meidät. Edelleen 2500 Jeesuksen syntymän jälkeen hän samalla hellittämättömällä rakkaudella etsii ja haluaa olla sinun ja minun Herramme. Oista Jumalan rakkautta. Ja tällaisilla kaikin tavoin tekee asioita, jotka synnyttävät meissä halua etsiä häntä, olla häntä lähellä. Ei se ole niin helppoa aina, eikä se kuulu tämän ajan rendiin ottaa aikaa olla Jumalaa lähellä. Marttoja, niitä tarvitaan mahdottomasti. Mutta Martan oli mahdottoman vaikea ymmärtää Mariaa, joka otti aikaa tärkeiden asioiden keskeltä ollakseen Jeesuksen jalkojen juuressa. 72, kun minut siunattiin evankeliumin työhön Jyväskylästä, niin ensimmäisen kesän olin Sotkamossa. Sitten oli Raamattuopistoarmeija ja sitten kiinnityimme 74 vuoden alusta Lapinlahden helluntaiseurakunnan työntekijöiksi. Ja siellä sitten siitä alkoi minun kutsumukseni. Nyt minä katsottin sen ajatuksen, mihinkä minä olin puhumassa. Joka tapauksessa, se tulee kohta mun mieleen. Joka tapauksessa Jumala haluaa meidät kiinnittää itseensä. Sitoa itseensä, meidän elämämme, meidän tulevaisuutemme, meidän askeleemme. Okei, nyt se tuli sieltä. Martasta ja Marjasta puhuttiin. Ja siellä oli ollut maakuntajuhlat, sillä kerrottiin mulle. Ja vieraileva julistaja oli hyvin innokkaasti puhunut Martasta ja Marjasta ja siitä, että pitää valita se hyvä osa ja olla sitten Jeesuksen jalkojen juuressa eikä hössätä sitten kaikkia asioita niin mahdottomasti. Niin noilla työntekijäpäivillä oli tullut sitten ruokatunti. Mutta ei ollutkaan ilmestynyt astioita pöytään eikä ruokaa pöytään. Ja siitä oli tullut suuri häly noilla päivillä. Ja niin sillä oli menty kysymään keittiöön, että mikäs nyt on tullut? No me kuunneltiin tuota saarnaa ja me tehtiin heti parannusta. Raamattutunti tarvitsi vähän lisää selitystä. Arvaatte sen. Jumala on järjellinen ja järjellisen, hänen suunnitelmansa ovat järkevimmistä järkevämmät. Me emme aina ymmärrä niitä Jumalan tekoja,
Ja siinä onkin se ongelma, että meidän oma järkemme, niin paljon kuin sitä itse kullakin on ja asenteettemme puolesta, kuinka paljon sitä pystymme hyväksi käyttämään sitäkin, mitä meillä itse kullakin on, niin se rajaa myöskin Jumalan mahdollisuuksia meissä, koska meillä on hirveän vaikea elää sellaisissa asioissa, joita me emme ymmärrä. Ja Jumala haluaa tehdä itsensä eri tavoin konkreettiseksi meille, että me sisäistämme Jumalan läsnäolon ja Jumalan sanan voiman ja merkityksen. Kiitetty olkoon Jumalan nimi. Jumala tahtoo vapauttaa meidät turhista murheista. Hän tietää, mitä me tarvitsemme. Ja vaikka me ymmärrämme sen, että eihän me sillä murheilla, mitä me kannamme, niitä itse kunkin elämään tulee, voida muuttaa asioita. Mutta minkäs me mahdamme itsellemme? Kun itkettää, niin itkettää. Ja sitten tarvii niitä ystäviä, joille voi purkaa ja jakaa sitä omaa sydän suruansa. Mutta taivaan isä, ajatelkaa, miten hän kertoo meille, havainnollistaa näitä asioita. Kuinka Jumala vaatettaa kedon kukkasen, joka on paremmin vaatetettu kuin Salomo kaikessa loistossaan ja niin edelleen. Kun, jotka olette kulkeneet metsässä, mustikassa tai hilloja, lakkoja poimineet heinäkuussa joskus, elämässä liikkuneet, niin olin monta kertaa hämmästynyt siellä, kun siellä saattaa olla niin valtavan kaunis kuin sidottu joku kaunis kukkakimppu jollakin karussa ympäristössä jonkun mättään päällä. Mitä varten tämä kukkakimppu täällä on? Kukaan ei näe, kukaan ei huomioi, näin ajatellaan. Miksi se siellä on? No kyllä siinä ainakin kimalainen tulee ja saa hunaja lastinsa sitten siitä ja niin edelleen. Tämä kertoo vaan sitä, miten runsaasti Jumala tekee näitä asioita ja kun hän pitää huolen kukkasesta tai lintusesta, kuinka paljon enemmän sinusta, jonka puolesta hän kuoli Golgatan ristillä. Hän on kateellinen sinusta. Oi Jumala rakas. Ja Jeesus. Jumala haluaa, niin kuin äsken mainitsin, sitoa meitä itseensä. Meillä kaikilla on hyvin tuttu ja vahva Raamatun kohta ja hyvä Raamatun kohta. Minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Eikö ole mahtava Raamatun kohta? Kukaan muistaa, miten se jäi alkaa? Mä arvasin, että ei nouse monta kättä pysty. Mä mainitsin alussa, että me luemme Raamattua usein sillä tavalla valikoiden se, mikä tuntuu hyvältä. Ja on hyvin hämmästyttävän paljon Raamatun kohtia, joista me muistamme puolet, joista luvataan hyvää. Mutta emme katso, niistä useat ovat ehdollisia. Ja sitä ehkä olemme kerran lukeneet, mutta seuraavan kerran jätämme siihen, kun se hyvä asia, mitä Jumala lupaa, mainitaan. Niin myöskin tässä asiassa. Siinä on mutta, ensimmäinen sana. Mutta minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Ja se mutta-sana katsookin taaksepäin ja osoittaa, että mutta tämä on nyt uutta ja toisenlaista, joka ei kuulu menneisyyteen, mitä Jumala tekee, että sinä olet onnellinen Jumalan lapsi. Minun onneni, niin tämä psalmi 73
pitkä psalmi, koko sen alku tähän viimeiseen jakeeseen asti kertoo, millaista meidän elämä on, kun se on minun onneni etsimistä. Minun onneni on. Joskus on hyvä, kun Raamattua lukee, niin pätkiä niitä jakeita ja katsoa, mitä oleellista se sanoo. Meistä sanotaan, että jokainen on oman onnensa seppä. Kyllä sillä sepällä on huono takomistaito. Sen meidänkin yhteiskuntamme kertoo, vaikka elämmekin maailman onnellisimman kansan joukossa. Niin toiset äänestävät, kun sivussa katsovat. Meillä on paljon hyvää, Jumalan siunattua asiaa. Ja jos meidän onnemme saa olla Jumalaa lähellä, niin suomalainen yhteiskunta ei rajoita sitä onnea, niin kuin ei mikään muukaan. On ihan, että on sellaisia asioita meidän kristittyjen elämässä, joita ei rajoiteta eikä pystytä rajoittamaan ulkoa päin. Ei paholainenkaan. Ei jumalaton lainsäädäntökään. Meidän sisäistä Jumalan yhteyttä ei kukaan voi rajoittaa. Minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Martta ei mitenkään voinut ymmärtää, että Marian onni on olla Jeesuksen jalkojen juuressa. Ja kyllä mä uskon, että sotkamolaisetkin oppisivat Raamatun kohdan ymmärtämään. Meille on täysin uutta ja tähän aikaan täysin sopimaton tällainen ajatus, että minun onneni on olla. Sehän se on niin laiska. Ei tee mitään. Istua nyhjöttää jossakin. Actionia pitää olla. Ihmiset tässä maailmassa on ajautunut siihen pisteeseen, että kun Suomeenkin tulee, joku tulee kesämökille. Se kauhistuu ensimmäisenä iltana, kun on metsää ympärillä ja linnun laulu kuuluu. Ei näy autoja, ei näy pärinää ympärillä, on vaan pientä tuulen huminää. Ja monet pitää lähteä ennen yötä kuljettamaan pois sieltä. Pelottaa. Ei osata olla. Meidät ihmiset on tämä aika manipuloinut ja riistänyt meiltä. Ja ainakin pyrkinyt riistämään sellaista olotilaa, että minun onneni on olla. Jos ajattelen omaa elämääni, olen parikymppisestä asti saanut olla työntekijänä seurakunnassa, seurakunnan toiminnasta vastaavana työntekijänä eläkeikäni asti. Minulta usein aina kysyttiin tällä tavalla, kun olin työssä, hei Veikko, onko sulla aikaa, olisi tällaista asiaa? Niin minä tapasin vastata heille, että minulla on kaksi asiaa, jotka eivät koskaan lopu. Ne ovat armo ja aika. Minä olen iankaikkisuus sielu, aika ei lopu. Sitten sanotaan, että onko ollut kiirettä. Minä olen sanonut, että minulla ei ole ollut koskaan kiirettä. No niin, on ne pastorihommat semmoisia. Eihän siinä kiirettä ole. Eräs jonkun toiseen uskonnolliseen liikkeeseen kutsuva pastori kävi meillä kylässä aikanaan. Ja hän kertoi, että minä olen kokeillut, että kuinka vähillä töillä pastori pärjää. Ja suuren seurakunnan pastorina hän totesi, että no tässä 2 kuukauden aikana on ollut yksi lapsen siunaus. Siinä oli hänen työsuorituksensa. Voi olla niin, että monella tavalla tehdään elämässä toimintaa. Kiire luonteeltaan on sitä, että ei olla ytimessä.
Minulla ei ole ollut kiirettä, ja eläkeläisillä mä oon kassajonossakin usein sanonut, kun joillakin on kiirettä. Olen eläkeläinen, minulla ei ole elämässäni ollut kiirettä, eikä minulla eläkeläisenä voi olla kiirettä. Sopii ohittaa, jos on kiire. Ei haittaa yhtään mitään. Silti uskallan sanoa, että tuon 40 vuoden seurakuntatyön rupeaman aikana olen tehnyt 60 tuntista työviikkoa. Voin sen ihan perustella. Mutta ei minulla kiirettä ole ollut. Jumala haluaa, että meidän toimintamme lähtee olla. Olosta olla Jumalaa lähellä. Silloin Jumala tekee teot. Silloin sielu vapautuu mahdottoman paljon murheista ja yrittämisestäkin. Voi, että Jumala on armollinen. Näkee itsensä rajoittuneisuuden. Näkee toimintansa puutteet. Voi samalla niiden puutteidensa kanssa mennä Jumalan luokse. Hän tietää meidän tarpeet. Rauhan minä annan sinulle, minun rauhani. Sen minä annan sinulle. Ei minä anna sitä niin kuin maailma antaa. Älkää peljätkö, älkää olko murheelliset. Voi miten valtava asia on rauha. Seurakunta ei ole koskaan ollut minulle työpaikka. Eikä vanhimmat ole olleet työnantajia. Mutta olen ollut alamainen heitä kohtaan. Seurakunta on ollut paikka, joka on antanut minulle mahdollisuuden toteuttaa kutsumista, jonka Jumala on kutsunut. Olen sanonut monille vuosien varrella, vuosikymmenien varrella, että teen seurakuntatyötä siitä itsekkäästä vaikutuksesta, että minä nautin siitä niin sanomattoman paljon. Itkuinen ja iloinen ja murheinen. Evankeliumin työ ja olla Jumalaa lähellä on sitä, että vaikka se veisi meidät tuliseen pätsiin, sinne ilmestyy neljäs mies. Ja hän on ihmisen pojan näköinen ja kaltainen. Sen verran elämässä on ollut minullakin vaiheita, että jotakin olen oppinut ymmärtämään. Että neljäs mies tulee rinnalle. Tulee vierelle. Muistan, kun todettiin syöpä, lääkärit sanoivat, että jos se rajoittuu pallean alapuolelle, se on vielä mahdollista ottaa hallintaan. Mutta jos se on pallean yläpuolella rintaontelossa, se on jo sitten paljon vaikeampi. Kun tutkimukset etenivät ja he tulivat vuoteni viereen ja sanoivat, että hei, meillä on nyt sinulla huonoja uutisia. Sen lisäksi, että sinun vatsaontelosi on täynnä. Se oli niin täynnä, että maha pullistui sen vuoksi niin, että
Toiset joutui laittamaan kengännauhat kiinni, kun en sujunut. He sanoivat, että nyt on huonoja uutisia. Se on rintaontelossa, aortan varressa on syöpää, keuhkoissa muutokset. Se oli hetki, jolloin minä, kun tämä lääkäri- ja opiskelijaryhmä lähti vuoteeni vierestä pois, minä koin, että minun on vuoteestani päästävä lähtemään johonkin viettämään yksityisen ajan. Menin niiden tornieni kanssa alakertaan Porin Satakunnan keskussairaalassa ravintolahuoneeseen, sen peränurkkaan. Oli jotenkin mukavampi kuin istua, kun tiesi, että ei ole takana ketään. Etkä miettimään, että mitä nyt tapahtuu elämässä. Siinä kun istuin, niin me kolmen hengen ryhmä, miesryhmä, haalarit päällä, olivat varmasti viimeisiä vuosia työssä silloin, tulivat siihen kahvioon ja tuohon sairaala elämään täysin sopimaton huumori ja kova ääninen heillä. Ja aivan kuin olisi joku ollut tuossa olkapäällä ja puhui mulle. Hei Veikko, kuuntele ja katso noita miehiä. Ne ovat olleet raikulipoikia kaikista näkejä ja eläneet elämässä veräjät auki joka suuntaan. Ja katso, miten iloisia ne ovat, miten nuorekkaita ne ovat. Sinä olet 8-vuotiaasta asti ollut uskossa. Et ole polttanut, et tiedä mitä on humala ja niin edelleen. Niin sinä happanet sisältä. Siinä on sun Jumalas. Se oli kun oli sellainen pimeä huppu tullut ylle. Siinä mä ravistelin itseni hereille ja sanoin, Jumala, armahda tämä ajatuskin minulta. Minä en valitse katkeruutta kohdalleni. Jos minä sen valitsen, niin siltä painimolskilta ei kukaan ole tullut voittajana ulos. Tuon jälkeen, kun lähdin siitä, jatkoin rukousta, että Jumala, sinä olet vienyt minut laboratorioon, jossa koitellaan se, että kestääkö minun pelastusvarmuuteni, josta olen puhunut melkein koko ikäni, elämäni. Niin Jumala toi niin merkillisellä tavalla taivaan ja sen mahdollisuuden päästä taivaaseen niin tasaveroiseksi elämän jatkumisen kanssa täällä alhaalla, että minä en pystynyt itse päättelemään, kumpi näistä olisi parempi. Se oli valtava Jumalan mukaantulo. Siitäkin huolimatta, että lapset oli ihanassa iässä lasten lapset, vaimo, läheiset. Siitä huolimatta elämä oli siinä vaiheessa, että eräskin työtoveri tuli kaukaa, monien satojen kilometrien päästä. Oli puoli tuntia, sai siinä pystyä olemaan vuoteni vieressä. Kun hän lähti, niin hän sanoi, että Veikko, taistellaan. Minä sanoin hänelle, että kuule, rakas veli, ei minusta ole enää taistelijaksi. Eikä minun tarvitse taistella. Minulla on 2 samanveroista vaihtoehtoa. Ja suuri lepo ja rauha sydämessä. Kumpikin käy. Jumala näki hyväksi, että elämä jatkui. Elämässä on monia päiviä, mutta siellä kokee sen, että vaikka se olisi tulinen pätsi, sinne tulee Jeesus. Hän on meidän kanssamme.
Ja minä uskon, että tuolla Satrak, Meesak ja Abednego siellä tulisessa pätsissä, heidän suurin elämänsä juhlakokemus oli siellä tulen keskellä olla vapahtaja Jeesuksen kanssa. Tämä on sitä uskon elämän ihmettä, lasten leipää. Jumala antaa ravintoa silloin, kun sitä tarvitaan. Ja silloin, kun vastaus viipyy, Jumala haluaa houkutella meitä, kun kissaa jollakin makkarapalalla tulee tänne minun luokseni. Täällä on hyvä olla. Minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Se särkee kaikki inhimilliset päätelmät. Se murtautuu kaikkien ihmisten mahdottomuuksien sisäpuolelle ja tuo sinne taivaan, asettaa avaralle. Voi miten rajaton on olinpaikka olla. Olla. Ja aktiviteetti, joka kasvaa siitä, minä olen Kristusta lähellä. Silloin kun Jumala synnyttää rakkauden itsensä kohtaan. Millään vaivannalla ei ole merkitystä. Jumala rakas. Eikä vastuksillakaan. Voi miten suuri Jumala meillä on. Voi mitä kaikkea hän meille tarjoaa. Onnemme on olla Jumalaa lähellä. Tämän ajan keskellä, kun ihmiset menehtyvät peljätessä, mikä maanpiiriä kohtaa. Kun elämä on ihmisillä valitusta täynnä, Jumalan lapsena, sinä voit istahtaa. Oi Jumalan rakas, kiitos pelastuksesta. Kiitos taivaasta. Minun onneni on olla sinua lähellä. Olkoon tämä sellainen viesti sinulle tämän puheeni johdosta ja jälkeen. Sulla on aina mitä parhain lepotuoli tarjolla. Kulki elämäsi minkälaista suuntaa kohden tahansa, jossa Jeesus, jossa Jumala, minä Herra sinun Jumalasi, täyttää kaikki sinun tarpeesi ja kattaa sinulle pöydän, jossa tulet ravituksi kaikkien niiden asioiden keskellä, jotka sotivat sinua ja hyvinvointiasi ja elämääsi vastaan. Ja se, mikä on ollut rohkaiseva todeta. Olen paljon ollut vanhusten kanssa tekemisissä. Olen paljon ollut sairaaloissa, saattohoitovaiheissa ihmisten kanssa. Kokenut suuria taivashetkiä siellä. Myöskin laidasta laitaan tunteen skaaleja. Onnellisimmat ihmiset ovat löytyneet sieltä. Sängystä kaiteiden välistä. Oi miten kirkkaana mielessäni on yhden siskon elämä. Kävin häntä katsomassa. Ikä oli 90, taisi olla ylikin. Kun Jumala kohtasi häntä, aina kun kävin ehtoollisen tarjoamassa hänelle, hän puhkesi uusin kielin ylistämään Jumalaa. Eikä siitä ylistyksestä tullut heti loppua. Ja kun minä läksin pitkälle sairaalan käytävälle, niin kauan kun minä menin toiseen päähän tuota käytävää ulko-ovelle, niin tämän siskon ylistys uusin kielin kaikui. Ajattelin, mitkä juhlat minä katan ruokapöydän vihollisten silmien eteen. Onnellisimmat ihmiset olen nähnyt siellä. Eräs henkilö täytti 90 vuotta, olimme hänen luonaan. Hän oli kaiteiden välissä. Siinä annettiin ruoka ja tehtiin kaikki toimenpiteet siinä vuoteessa. Kun siitä hoitajat lähti pois, niin tämä mummo tuumasi.
Kyllä tämä elämä on yhtä juhlaa. Ei ole muuta kuin syö ja nukkuu. Ei mummo mihinkään muuhun pystynytkään. Mutta se ajattelee, ei ole muuta kuin syö ja nukkuu. Hän oli uskossa ollut vuosikymmenet. Kerro vielä yhden jutun, sitten rukoillaan. Eräs suku oli hyvin huolissaan mummostaan. Pyysivät, että voisinko minä mennä katsomaan häntä. Ja tottahan toki minä lupasin mennä katsomaan häntä. Ja olet kovasti mummosta huolestuneet. Kun menin tuon mummon vuoteen vierelle, kyllä minä näin hänen kuihtuneet voimavaransa ja ymmärsin, missä elämänvaiheessa hän elää. Tuo mummo sieltä selällään oli vuoteessaan hymy kasvoilla sanoi, minä tästä lähden kohta kotiin. En ole ihan varma, lähdenkö asunnolle vai taivaaseen. Kun minä tuosta lähdin, mä kerroin sukulaisille, ei ole hätää mummosta. Kiittäkää Herraa, mutta hänellä on hätää teistä. En tiedä, lähdenkö asunnolle vai lähdenkö taivaaseen. Kotiin minä täältä lähden pian. Ja mummo lähti pian taivaan kotiin. Sinne me olemme matkalla. Murheet kuuluvat tähän aikaan, mutta me emme mureni niin kuin ne, joilla ei ole toivoa. Meidän murheemme sijautelee sinne pimeyteen Jumala on sijoittanut kalliimmat lahjansa. Omassa elämässäni pimeimmät päivät ovat olleet suurimpia siunauksen päiviä. Me voisimme ehkä nousta ylös ja rukoillaan tässä lopuksi. Rakas taivaan Herra, Herramme ja vapahtajamme, kuinka suuri sinä olet. Herra, täynnä armoa ja totuutta, täynnä rakkautta. Herra, sinä meidät olet armosta pelastanut, olet jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Ja Herra, saamme kulkea veren vihmonan alla, joka pitää meidän sydäntämme puhtaana, taivasta varten, sinua varten. Herra, kiitos, että me saamme uskalluksella käydä armon istuimen eteen. Herra, ottaa aikaa olla sinun kanssa kahden. Paras paikka tässä maailmassa. Herra, meidän Jumalamme, meidän kanssamme, meidän arkisessa päivässämme ja kaiken lisäksi silloin, kun me haluamme. Herra, sinulla on vastaanotto, jolle on kaikki mahdollista. Herra, kiitos vapauttavista sanoista. Herra, sinä näet täällä meidän keskellämme sydämestämme nousevat tarpeet. Herra, sinussa ne on täytetty. Herra, kiitos, että vastaus tulee aikanaan väkevästi ja rutosti. Ja sinä osoitat valtasuuruutesi omissasi tekemällä ihmeitä. Oi Jumala rakas, kuinka suuri sinä olet. Kiitos etuoikeudesta tuntea sinut, palvella sinua. Herra, kokea armoasi, kokea rakkauttasi. Kokea anteeksi antamuksen virtaa. O Jeesus, Herra, sinut me haluamme nähdä. Kiitos päivästä, jolloin usko muuttuu näkemiseen. Ja kiitos näistä päivistä täällä alhaalla. Herra, anna ne olla sinun näkemisesi päivät. Anna ne olla sinun kasvojesi katselemisen päiviä. Sinun kirkkautesi kokemisen ja jakamisen päiviä. Kiitos Herra kaikesta siitä, mitä sinä olet varannut meille tänään, huomenna. Ja kiitos Herra, että sinä et yhdeltäkään rukoukseltamme kätke korviasi, vaan Herra, sinä hoidat meitä ja meidän asioitamme niin kuin parasta on. Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Istukaa, olkaa hyvä.